Testi, testi, 1, 2, 3, 1, 2, 3. YKK. Näytäänkö me siellä? Kädet heiluu ainakin. Täällä on Kritski, meidän tuottaja, sekopäätuottaja. Ja... Mä en sit tiedä, mistä toi tulee, mutta mä oon varmaan aika sekopää. Ja manageri Geri ja ne kaikki muut lempinimet. Diktaattori Geri muuten on yksi hyvä myös. Minkä mä sain taas viime viikonloppuna kuulla. Mutta... Okei, tämä taas haluttiin tätä. Joo. Mä oon ollut jo niin kuin silloin, kun mä oon ollut niin kuin katsomassa, kun suomalainen e-urheilu kasvaa ja tälleen näin, niin sä oot ollut siellä jo ihan kääpänä. No kääpä. Arctichan oli ensimmäisiä sisällöntuottajaorganisaatioita Twitchin puolella. Semmoinen pieni hauska tähänkin silloin aikoinaan. Joo, ja mä uskon kyllä, että se on todella niin kuin piristävää. On. Muutos on aina, ei ole aina niin kuin huono. On, vaikkakin niin kuin, kyllä sitä välillä tulee kiroiltua, varsinkin kun katsoo, niin kuin, no olisit kyse Twitch-maailmasta tai e-urheilumaailmasta, etenkin e-urheilumaailmasta, kun seuraaja katsoo, niin tuntuu silti, että samat vanhat kääpät siellä tekee edelleen ja samoja vanhoja juttuja. Tosiasiassa se on vaan sä. Se on vaan mä, mutta siinä mielessä niin kun, tiiäks, silloin jo tuskaili, että et, ei vittu, ja nyt on sama ajatus, ei vittu. Niin, ja siis tiedätkö, mutkat kuuluu matkaan. Mutkat kuuluu matkaan, ja niitä on kiva sitten oikoa. Eikö se ole näin? Jos siis on aivan samaa mieltä, että niin siis mitä, tämä on ihan tylsä, jos olisi vähän haasteita tässä. Nimenomaan, haasteet pitää olla aina. Mutta hei, siirrytään seuraavaan, ja suhun, että nyt sä kerroit siitä sun Valorant-urasta, Joo. Sä tulit Arctickiin, pelaa Valoranttiin ja siitä sun niin kun tää matka Arctickissa alkoi. Sä olit välillä poissakin tossa, mutta sitten nyt niin kun uudessa roolissa täällä jälleen. Joo. Mut miksi Valorant jäi? Ihan ensimmäisen kysymyksen. No siis, tavallaan mulle ei ikinä hävinnyt se niin kun kilpapelaamisvietti, kyllä mä voisin niin kuin sitä edelleen tehdä. Lähinnä se, että porukka voisi ajatella, että mä oon liian vanha jo e-sportsiin, mutta sekin on yksi aihe, mistä mä oon täysin eri mieltä, eli mä tuun sanoa, että niin kuin tulevan 50 vuoden päästä niin pelaavat 30-40-vuotiaat ei ole mun mielestä kovin erikoinen juttu enää. Nythän semmoinen, että jos mäkin mietin, että mä oon 31 niin. Ja mustakin mietitään, että mä oon liian vanha. Niin mä väitän, että ihan samaa, että ei tarvii mennä kuin se 5-10 vuotta eteenpäin, niin me tullaan näkemään enemmän 30-40. Itsehän on siis 27, siis mun mielestä e-sportsissa olisi vaikka mitä annettavaa niin kuin pelaajana, mutta No ei siis, kun mun ikäiset sit jo, niin ne on eläköityneitä. Niin, just näin. Ja sit niinku 25 on jo sillain boomeriksi sanotaan tuolla. Niin, mikä on aika jännä, koska sit taas mä oon huomannut sen, että jos mä pikkusenkin jaksan panostaa siihen pelaamiseen, niin kyllä ne löytyy edelleen sieltä. Okei, vaikka se on niinku semmoinen nuorten villi ranne, tiedätkö, kun ne veivaa sitä hiirtä langatonta nykyään. Mutta niillä ei ole tätä välttämättä. Ei ole välttämättä, ja siis, niinku, no siis pelejä on tietysti erilaisia. Ja Valorant on yksi semmoinen, että vaikka siinä ammutaan ja reaktioita tämmöiset tärkeitä, mutta kyllä se niinku peliäly on niinku kans hyvin tärkeä. On, ja mä väitän, että se tulee iän myötä. Niinku, siis, ja varsinkin se tulee, mä väitän, että se tulee korostua just niinku myöhemmin. Se iän myötä tuleva niin kuin älykkyys peleissä ja sitten tietysti myös se tietynlainen niin kuin tiedätkö, rauhallisuus, mitä tulee iän myötä, koska muistan se itsekin nuorempana, aika paljon helpommin, niin kuin, no totta kai kaikki se, mitä tapahtuu siellä, sitä ei ehkä osaa ottaa sillain niin iisisti, mutta nyt sitten niihin kaikkiin tapahtumiin ja varsinkin niihin henkilöihin siellä ihmisiin muille, jotka pelaa, niin niiden kanssa ehkä se sosiaalisoiminen ei välttämättä. Ja kun puhutaan Valorantistakin, niin se on tiimiyhteisö, niin sun pitää toimia tiiminä siellä ja sitten se ihmiskemia, siis kun sä aikuistut, sä saat ikää omaan ajatukseen niin sanotusti, niin sun analyyttinen ajatus niin kuin, myös niin kuin kehittyy. Kyllä. Ja sitten kun sä oot siellä pelimaailmassa, näet asiat vähän eri tavalla. Kyllä. Kun se, että sä saatat nuorempaa ajatella, että vitsi, tää oli vaan siitäkin, että mä en ampunut päähän, vaikka oikeasti se voisi olla niin kuin jotain muuta lähestymistapaa. Että, niin kuin, sä voit voittaa niin monella eri tavalla. Kyllä. Ja kyllä se tulee kasvamaan tässä tulevana aikana, että toi 30-40-vuotiaat on vielä pelikentillä, ihan varmasti. Kyllä. Ja no, miksi mulla jäi nyt Valorantti, niin oli se, että taas mun prioriteetit ehkä muuttu.
No tietysti työura, töitä pitää tehdä, saa massia ja voi elää ja syödä hyvin, ei tarvitse syödä melkkää makaronia, mutta tota niin siellä ura kasvoi ja näin, mutta sitten mä en ollut kyllä valmis niinku sitä jättää tätä niinku kaikkea. Ja mä oon pitänyt ainakin itseäni, että voit sanoa ihan mitä mieltä itse oot, mutta tota, semmoisena luovana persoonana ja semmoisena niinku todella, niinku näin, mä tykkään luoda kontenttia ja mä oon jo niinku pienestä pitää vaikka kringeä ja kaikkea, on tullut tehtyä niinku kontenttia, niinku YouTubea ja kaikkea tämmöistä, että mä oon aina kuitenkin vähän semmoinen luova tyyppi. Joo. Ja sen myötä, kun mä en halunnut jättää tätä tota noin, niin puolta kuitenkaan, niin sitten tämähän oli täydellinen tulla tähän näin niin kuin vähän tämmöiseen tuottajarooliin. Kyllä. Ja sitä ei vissi mainittu tässä vielä aikaisemmin, mutta niin, onko mä vähän niin kuin osakaspartneri ja kyllä, sitten myöskin tota noin, niin tuottajaroolissa, että tuun kehittämään yhteistyössä kaikkea tota noin, niin päällystön kanssa täällä Arktiikassa tota noin, niin tätä meidän tulevaisuutta niin sanotusti. Kyllä, kyllä. Ja no siis siitä päästäänkin sitten, että miksi tuottaminen? Onko se sen oman sisällön tuotantohistorian takia, että löytyy siihen intressejä ja no mikä nyt no on? No tietysti se, niin kuin aikaisemminkin sanoin, että tota, on luova ja näin, mutta tota, myös sekin, että mua ärsyttää todella niin kuin suunnattomasti se, että kun Suomessa ei sitä ei vaan niin kuin osata tehdä jostain syystä. Tai niin kuin, tämä on nyt yleistämistä, mutta tota, no, niin on, tuolla on helmiä niin kuin seassa. Ja kaikki niin kuin omalla tavallaan hyviä. Mutta niin kuin se, että et mua ärsyttää se, että miten mä tekisin asiat. Ja sitten mä haluan lähteä siihen mukaan tekemään sitä. Ja sen myötä sitten katsotaan, miten käy. Että tota, no, niin tästä se lähtee ja mä toivottavasti saan niin kuin oman niin kuin sanotaan, että sormenjäljen painettu tähän niin kuin settiin, että tota noin, niin, et, kyllä. Ja siis jatkossakin haluan olla myös kameran edessä, ei siinä ole mitään ongelmaa, mutta tota noin, niin vaikka mä olisikin vähän siellä sivussa niin kuin tuottajan roolissa, mutta niin kuin varmasti tulee keksittyä settejä, missä mä oon mukana myös ihan niin kuin kameran niin kuin edessä. Ja niitä on paperilla. On. Suunnitelmia on. Mä en tiedä ihan tarkalleen, mitä kaikkea sä oot vielä avannut yhteisölle. Mutta ihan hirveästi en ole, mutta mä oon oikeastaan ollut sillä lailla, että en ole hirveästi avannut, että noinkin projektit, mitä nyt on tullut jo pihalle, on tulossa pihalle. Mm-hmm. Niin niistäkään nyt ei ihan hirveästi ennakkoon ole ollut mitään tietoa. Joo, et okay. Mieluummin mä pidän ne semmosina. No sit tiedätkö, sekin on, se tuo sit taas tuonne tota noin, porukalle semmoista, niin kuin, mitä seuraavaksi tapahtuu. Niin, koska mä tykkään itse vähän jännityksestä, mä haluan porukan pitää jännityksestä. Joo. Niin ehkä myös siinä mielessä just, että missä päästään myöhemmin keskustelussa tämä ongelma sisällöntuottajien kanssa, minkä sä oot nähnyt. Mm-hmm, ja nimenomaan ehkä tähän tiettyyn ryhmään. Että kyllähän Suomessa on, niin kuin sanoit, että ei, niin kuin on helmiä. Helmiä, jotka tekee ja Suomessa on tosi hyviä tekijöitä YouTuben sitä puolella me ollaan ja sitä varten me ollaan täällä. Me otetaan ne sieltä. Niin, ja tota, Twitchin puolella ja TikTokin puolella, siis sosiaalisessa mediassa kanavissa, mutta tota, siellä on myös ongelmia. Kuten sanottu, mitä tämä olisi ilman ongelmia? Mitä tämä olisi ilman ongelmia? Ja ehkä me ollaan sit, niin kuin pyritään olemaan niitä ongelmanratkojia. Kyllä. Et, katsotaan, miten siinä sitten onnistutaan. Ja mä uskon, että tehdään. Ja mä tykkään ja toivon sitä, että tuolla tota, kameran takana videota katsovat henkilöt, podcastia katsovat ja kuuntelevat henkilöt on sellaisia, jotka tota, noin, niin osaa ajatella tämä just sillä analyyttisesti. Kyllä. Että tota, noin, niin, okei, tämä saattaa herättää tunteet, jos me puhutaan tässä vähän suoraan asioita, mutta tota, sitten voisi ottaa vähän jotain niin kuin semmoista näkökulmaa. Kyllä. Jos ei nyt suoranaisesti oppia, koska eihän mekään täydellisiä olla. Mutta, ei, tota, kyllä niin, mekin semmoista ollaan oppijoita. Niin, kun tämä ala olisi kyse eurollisesta sisällön tuottamisesta, niin ei, tässä ei kukaan ole täydellinen missään vaiheessa, eikä mekään todellakaan. Että kyllä tämä on meille oppimista. Jokaisen projektin aikana, ennen jokaista projektia, jokaisen projektin jälkeen, mikä tekeekin tästä niin kuin mielenkiintoista. Just. Ja sekin on just se, että tota noin, niin mäkin tykkään katsoa niin kuin ihmisiä, jos mä tiedän, niin kuin, että joku on niin kuin jossain parempi kuin meikäläinen, niin mä otan sitä analyyttisesti sillain, niin kuin oppia vähän. Niin kyllä, kuin. Kyllä. Sitten mä osaan tehdä sitäkin paremmin seuraavalla kerralla. Kyllä, kyllä. Eli, tota noin, niin toivottavasti tämä herättää ajatuksia. Todella tuolla tota noin, kameran toisella puolella. Ja nimenomaan ajatuksia keskustelua, että sillä keskustelua voi käydä
kommentoimalla tänne tai sitten sosiaalisen median kanaviin, Twitteriin, muualle. Aloitetaan uusi Twitter-myrsky vaikka. Vaikka vai onko se jo X? X, niin X. Ei saa puhua enää Twitteristä, vaan X:stä. Jep. Reaching still. Nothing to stop me falling. Who knew that looks could kill? I don't wonder why I'm breathing heavy like the weight of it's on my chest. On my chest. Cause it ain't no lie, I need it more than any metaphor could express. Could express. If looks can.